Artterin ARC-ohjelmiston sisään rakennettu tietosuojanhallintamalli vastaa teidän organisaation GDPR:n osoitusvelvollisuuteen. Ohjelmiston sisällä on käytännössä rakennettu valmiit pohjat tietosuojan dokumentaatiota varten. Täältä löytyy niin pohjat tietosuojapolitiikalle, tietotilinpäätökselle kuin tietoturvaohjeistuksellekin. Tietosuojapolitiikka on täällä ihan Word-muotoinen tiedosto ja niitä voidaan tänne enemmänkin linkata. Täällä käytännössä otsikkotasolla kuvataan se, mitä tietosuojapolitiikassa pitäisi olla sisällä. Tähän tyyliin. Sen lisäksi täältä arkista löytyy palasteltuna se, mitä tämä asetus oikeastaan tarkoittaa. Täältä löytyy kuvattuna rekisteröidyn oikeudet, rekisterinpitäjän velvollisuudet sekä toimenpidesuositukset. Nämä ovat tietosuojan osa-alueet. Jokainen näistä on lajiteltu pienempiin osiin ja palasteltu helpommin ymmärrettävään muotoon. Esimerkiksi rekisterinpitäjän tiedonantovelvoitteet on kuvattu tänne. ARC-ohjelmiston tietosuojan hallintamalli toimii myös teidän GDPR-projektin ohjaavana työkaluna. Tänne on kuvattu tietosuojatehtävät yksityiskohtaisesti taulukkomuotoon. Sen lisäksi jokainen on avattu syvemmin täällä. Esimerkiksi tässä on nyt kuvattu, mitä riskien hallinnan kehittäminen käytännössä pitää sisällään. Tänne voidaan kuvata, laittaa linkkejä siitä, kuvata nykytila, missä mennään, kuinka paljon on valmiina, siihen liittyvät toimenpiteet, toimenpiteen tilanteet, toteutusvastuut, deadlineit ja niin edelleen. Sen lisäksi täältä löytyy tietosuojaprosessit, eli tänne on nyt kuvattu ja avattu ne prosessit, joita tämä GDPR-projekti pitää sisällään. Paitsi tämä projekti, myös sen jälkeinen tila. Eli se, mitä käytännössä teidän organisaatiossa tapahtuu vuoden 2018 toukokuun jälkeen. Ja jokainen prosessin osa-alue on aina kuvattu syvempänä täällä alla. Eli esimerkiksi tähän on nytten voimadatakaaviolla kuvattu rekisteröidyn tietojen oikaiseminen. Tarkoituksena on käydä näitä aina teidän organisaation kohdalla läpi. Täältä löytyy piirtotyökalu, jolloin täällä ohjelmiston sisällä päästään päivittämään näitä prosesseja suoraan. Sen lisäksi täältä löytyy tietovarantoja, jotka liittyvät tietosuoja-asetukseen. Tänne on kuvattu henkilörekisterit, joita organisaatiolla on käytössä. Siellä kuvataan se elementti, oikeusperusteet, rekisterin vastuut, rekisterin sisältämät tiedot, mitä tietovarantoja se käsittää ja suojaustasot. Ja jokainen näistä löytyy omana kohtanaan täältä. Sen lisäksi täältä arkista löytyy tietojärjestelmäsalkku. Luonnollisesti kuvaus siitä, mitä tietojärjestelmiä teidän organisaatiossa on käytössä. Ja tänne kuvataan versiot, käyttötavat, tuotteet, sisältääkö henkilötietoja, asetuksen kannalta olennainen tieto, sekä omistajat, kriittisyydet ja elinkaaret. Ja esimerkiksi asiakastietojärjestelmä on kuvattu tässä ja tänne päästään linkkaamaan dokumentteja näihin elementteihin. Ja sen lisäksi tämän ARC-ohjelmiston ominaisuus on tämä yhteyskaavio. Eli me käytännössä näemme nyt sen, millä lailla tämä asiakastietojärjestelmä liittyy organisaation muuhun toimintaan, minkä tyyppisiä tietoja se sisältää, missä tämä tieto fyysisesti sijaitsee, ketkä sitä käyttävät, riippuuko se mahdollisesti toisesta järjestelmästä. Jos riippuu, me nähdään, voidaan avata tästä tämän toisen järjestelmän yhteydet. Eli näin päästään tarkastelemaan sitä, millä lailla ne asiakastiedot käytännössä siellä organisaation
sisällä liikkuvat.